Moikka kaikki katsojat, Kari tässä ja tervetuloa toiseen Kate-kanavan esittelyvideoon. Eli ihan basicki, mä oon Kari ja mä oon harrastanut nyt kamppailulajeja kohta 4 vuotta. Ja seuraava fakta olisi, että mä oon nyt skeitannut 1 kesän. Ja sitten olisi taas yksi fakta, eli mä tykkään tosi paljon ajaa pyörällä. Ja sitten taas yksi fakta, eli meillä on 2 kissaa. Ja sitten taas mä tykkään tosi paljon sitruslimusta. Ja sitten mun 2 lempikonsolia on Pleikkari 3 ja Xbox 360. Show me colors of your life, beautiful and nice. Mun lempiväri on vihreä. Ja taas yksi fakta. Mä tykkään kuunnella musiikkia aivan järkyttävästi. Siis mä oon toisin sanoen musiikkifriikki. Beer, titties and beer, titties and beer, titties and beer. I thank God Almighty for titties and beer. To your mama house if you dodge me, if you dodge me, Eli mä en nyt oikeesti tiedä monesko fakta tää on, mutta aivan sama. Eli viimeinen fakta. Eli mä oon tuntenut Teemun jo parisen vuotta, jos joku vaan ihmettelee. Ja vielä tähän lopuksi, eli tilatkaa ihmeessä ja tykätkää tuolta alhaalta. Ja vielä tilatkaa Teemu Productions ja Kartsa VD. Kiitos.